171. Lyhyt vasen ja oikea loiva yli kirraa pitkä. 4. Vasen eri pitkä. 6. Oikea K pidä. Jatkuu. Nyppy 3. Oikea helppo. 4. Vasen K pirun pitkä lopussa yli. 4. Oikea nopea pyöreä. 4. Vasen nopea tiukka sumppuun yli. 101 suoraks. Nyppy ja oikea K pyöreä 3. Vasen eri yli. 100. Pikkunyppy 2. Oikea K kirraa nopea älä. 3. Vasen eri miinus yli. 5. Oikea täys yli 2. 3. Vasen eri miinus pidä. Jarru 3. Oikea hidas. 3. Vasen nopea kirraa sillalle asfalttia. Pitkä. 101. Vasen nopea pyöreä. 8. Lyhyt vasen ja oikea helppo piru pitkä kirraa. Jarru 5-1. Nyppy ja vasen nopea pyöreä. 5. Oikea eri lopussa yli pitkä. 3. Vasen eri miinus. 4. Oikea loiva lopussa yli. 5. Vasen loiva pitkä jatkuu nyppy täys. 200. Pikkunyppy 2. Oikea helppo miinus pitkä. 71. Vasen helppo pitkä lopussa yli 8. Oikea K pyöreä kirraa. 150. Vasen eri miinus kirraa. 81. Oikea täys yli. 150. Oikea K pyöreä pitkä yli. 51. Oikea helppo miinus pitkä 8. Oikea loiva yli. 170. Jarru vasen nopea ja oikea eri yli pitkä. Jatkuu. Vasen täys alussa yli 7. Oikea eri miinus pitkä lopussa yli. 41. Vasen K yli. Jatkuu vasen K taakse. 4. Oikea eri. 5. Huomio. Vasen eri helppo miinus sumppuun. 5-1. Vasen K tiukka ahdas alussa yli. 181. Nyt oikea yli 3. Vasen K lopussa yli. 5. Oikea eri miinus. Jatkuu oikea eri yli. 151. Vasen täys lopussa yli jatkuu vasen täys ja nyppy täys 5. Vasen helppo yli 5. Oikea helppo miinus yli pidä. 5. Vasen helppo miinus yli älä. 171. 3. Mennä vaan. Nyt oikea jatkuu oikea täys yli hämää. 151 jarru. Oikea K älä pidä. 5 yli. Vasen hidas risteys sumppuun. Toistan vasen hidas risteys sumppuun. 8 silta. Vasen helppo pitkä ylös. Jatkuu nyppy täys 8. Oikea täys yli usko. 7 alas. Oikea loiva yli usko. 130. Oikea helppo miinus. Ja vasen helppo lopussa yli. 150. Hae oikea eri pyöreä. 181 suoraks. Oikea loiva yli ja vasen täys yli 8. Vasen täys yli. Maali 201.
Olisiko siitä tullut aika